Tässä ruvetaan testaamaan Dimico kotikylmiön höyrystintä. Tarkoitus olisi havainnollisesti näyttää, kuinka tällaisesta höyrystimestä etsitään vuoto. Ja tämä vuototesti tehdään typpipaineella. Tästä letkusta on laitettu 35 kilon typpipaine tänne putkistoon ja seuraavaksi me upotamme tämän höyrystimen tuonne veden sisään, niin rupeamme seuraamaan mahdollisesti vuotopaikkoja, mistä se kuplii. Niin äskenhän me katsottiin tästä tyyppimerkinnästä, voitko laittaa sen vielä sinne. Eli nyt puhutaan noin vuoden vanhasta höyrystimestä, tyyppiä DSH 3-6 ja täältä näkyy valmistus 11. kuukausi vuonna 2010. Eli tämähän nyt vuonna 11 välipäivinä käytiin vaihtamassa asiakkaalle. Eli tässä on kysymyksessä takuuhöyrystin. No joo. Kenellekä tämä video nyt on sitten etupäässä tehty, niin tietysti valmistajalle, eli tälle Norpe Oyn henkilökunnalle, jotka ovat tekemässä tämän Dimico-tuotemerkin kanssa. Sitten kylmätukkuri, joka näitä välittää, eli komppikuuli. Tietysti kaikille asennusliikkeille ja lopulliselle kuluttajalle. Monesti jää epäselväksi se, että mistä ne vuotaa vai vuotaako, niin nyt me täsmennämme tämän testin aikana ja näytämme, miltä se vuoto näyttää. Sitä tuntuu epäselvyyttä olevan hyvinkin paljon ja eihän monella ole mahdollisuus tällaisia testiä tehdä. Ei ole vehkeitä eikä aikaa eikä muutenkaan kiinnostusta. No niin, nyt laitetaan tämä tänne veden sisään ja nyt nämä putket on siellä veden alle ja asetetaan kamera siten, että se rauhoittuu. Kuotuksi vuotoja. Tässä patterissa on useita vuotoja, mutta tällä kameralla päästään kuvaamaan vain tiettyä yhtä kohtaa esimerkiksi, mutta asia kyllä selviää sitten, että kuinka se sieltä. Se sieltä sitten, siinähän rupeaa näkymäänkin, joo. Siinä on. Tässähän on koko putken matkalla, noin 20 sentin matkalla huomattava määrä näitä vuotoja. Jos tonne päin laitat, niin siinä on oikein perhe. No, monelle on epäselvä se, että meneekö tämä putki rikki nyt sisäpuolelta vai ulkopuolelta? Niin vastaus on, että se menee ainakin ulkopuolelta. Siihen tulee syöpymiä, sellaisia kraatereita. Minä teetätin vuosi sitten tutkimuksen tämän kupariputken valmistajan kautta, kun epäilin, että tuo putki on jotakin muuta kuin kuparia. Ja minulla on tässä ihan siitä semmoinen tutkimustulos, että kyllä se on kuparia. Pieni hetki, minäpäs otan. Tämä tutkimus on tehty kuporilla ja tutkimuspäällikkö Katja Suvanto on tämän allekirjoittanut. Kupari ja tämmönen putki tai sanoisinko kalvo niin sisältää 99,94% ja fosforia 0,03%. Se on niin puhdasta kuparia kuin kupari voi olla. Tässä on nyt kuvattu näitä nyt on mustavalkoisia, niin näitä syöpymäjälkiä, näitä, kuinka se tuo putki tai kalvohan tuo nyt enää on kysymyksessä, niin noin se hajoaa ja sitten
lopullinen tulos nähdään tuolla veden alta kun tulee. Ja millään vuodon etsintälaitteella näitä ei kannata ruveta tutkimaan, koska ne ei niillä löydy. Ne on lähestulkoon höpölaitteita. Omaan laippaliitokseen voi tutkia vuodon etsintälaitteella, mutta tällaisia vaikeita kohteita lamellien välistä ja niin pieniä kuin nämä vuodot on, niin ei niitä sitten niillä vehkeillä löydä. Mutta nythän me tässä valotetaan, kuinka ne sitten löytyy. Joo. Kyllä. Tämä putki kun toimitetaan kuporilta, niin tämä muuttaa muotoaan sitten sen jälkeen, kun tämä on tehtaalta lähtenyt myyntiin. Ulkohalkaisija ja seinämä ei vastaa kuporin toimittamaa, vaan putkea on jatkomuokattu. Sillä tavalla. Tämä jälleenmyyjä eli tämä Tukkuri Compi-Cool omassa takuuehtosopimuksessa pyytää kuvaamaan mahdollisimman virhepaikan mahdollisimman tarkasti. No nyt minä olen heitä pyytänyt käymään täällä useamman kerran, että olisin halunnut näyttämään, että asiat selviä ei ole vaivoiduttu tulemaan, joten nyt tämän YouTube-videon kautta tämähän on hyvä tapa näyttää, niin voi ihan konttorilla käsin katsoa, että miltä se vuoto näyttää. Myös tehtaan edustaja, kun ei tiennyt tällaisista, niin nyt tämä on kyllä hyvin selventävä ja ammattitaitoa lisäävä video toivottavasti. Joo. On harmillista, jos tällaisen tuotteen kestoikä jää näinkin lyhyeksi ja jossakinhan silloin täytyy olla vikaa. Mielestäni tällaisen tuotteen vähimmäiskestoikä olisi luokkaa 10 vuotta. Tämä on hyvin vanha keksintö, tällainen staattinen höyrystin. Näitä käytetään kylmähuoneissa. On käytetty jo teollisuudessa varmasti kymmeniä vuosia, 1900-luvun alkupuolelta. Tällä hetkellä meillä on 50-60-luvulla tehtyjä ilmiöitä kierrostaloissa. Siellä on alkuperäiset höyrystimet. Ei niissä ole mitään vuotoja. Eli höyrystimen kesto näyttää lyhentyneen voimakkaasti. No, miksi sitten tällaista videota halutaan kuvata ja viedä asioita eteenpäin? Toivomus olisi, että päästäisiin laadussa eteenpäin. Olen pyrkinyt toimillani jo useamman vuoden ajan parempaan laatuun ottamalla yhteyttä tähänkin kyseiseen tehtaaseen, jossa on myös tapahtunut omistajamuutoksia, mutta minulle on luvattu, että laatuvirheitä jos on ollut, niin ne on kyllä poistettu, mutta siltä se ei kyllä nyt näytä. Minun mielestäni myös pitäisi luoda materiaalille vähimmäis seinävä paksuus, että sen alle ei saisi olla. No kuka siihen voisi sitten tarttua, niin olisiko se sitten, mikä taho se olisi. Mutta valvontaa voisi suorittaa vaikka turvallisuus- ja kemikaalivirasto, entinen Tukes. Voisihan siitä olla kiinnostunut ympäristökeskus. Varmaan näin, mutta eipä muuta ole kuullut kuin kauniita juhlapuheita, kuinka me ympäristöä säästämme ja on menty eteenpäin, on jälkitarkastuksia, vuositarkastuksia ynnä muuta. Joo, näiden aineiden yksi heikko puolihan on tämä ilmastokysymys sitten, että napajäätiköt sulaa ja aavikoitumista tapahtuu, ei varmasti tämän yhden patterin kohdalta, mutta noin yleensä, jos nämä kylmäaineet täältä vuotaa, niin ei ne ainakaan toiseen suuntaan tee vaikutusta. Eli
pettynyt asiakas, sitä ei näe kuin huoltoliike.